Once upon a time. Eri kielet on eri niinku värisiä ja eri lämpötilaisia, ja sitten kun niitä tulee niinku eri näin, niin sit siitä tulee myös se, että se on itse asiassa tosi tärkeä sille mun työlle. Mä huomaan, että mä tarvitsen sitä, että siellä on niinku eri jotenkin taajuuksia, jotka tulee aika paljon niiden niinku kielten ja niiden niiden ihmisten historian kautta. Niin se antaa mulle jotenkin, se jotenkin ruokkii mua. Ja jollain lailla mä luulen, että tää työ varsinkin on semmoinen, että siinä on semmoisia alueita, jotka vaatii semmoista niinku mieletöntä, tai että löytää jonkun semmoisen luottamuksen itseessä semmoisella toisella tasolla kuin pelkään liikkeen tasolla, kun se on kuitenkin niinku esiintyjyydestä kysymys. Ja se esiintyjyys on aika haurasta kuitenkin, että se, niinku se semmoinen, se on hirveän herkkä kohta se niinku esittää, olla se, niinku ottaa se lava. No jotenkin tää on selvä, kun tää on niinku Stage Animals 2, kun se solo oli ykkönen. Ja siinä mulle itselleni oli jotenkin se semmonen, että mitä kaikkea esiintyjä voi tehdä. Siis se esiintyjyyden niinku eri, joku semmonen niinku metamorfoosit. Siis muodonmuutos, se on se mikä mua kiinnostaa. Ja sitten, että miten se liittyy tanssiin ja mikä on niinku se tanssin, mitä erilaisia tansseja niinku tavallaan on. Et mikä se on se tanssi loppujen lopuksi? Go through the whole thing, but I'm not going to cue it, so you can go through the eyes and to the touch, but in your own timing. Ja sitten ylipäänsä se, että mikä on tämä kommunikaatio, niinku, että mikä mua liikuttaa siis. Että myös koreografi, mä katsoin, että mikä on se, joka liikuttaa, mikä pistää mut niinku, että se liikuttaa mua jollain tavalla. Että joko niinku, emotionaalisesti, mutta ei usein pelkästään niin, vaan se on ihan se, että mikä siellä, niin kuin siellä tilassa liikkuu ja liikuttaa ja kommunikoi. Yksi mun kollega sanoi, että hänestä niin kuin diivat on nykyajan shamaaneja, niin tavallaan se on musta aika hyvä semmoinen ajatus myöskin, että siinä on joku semmoinen asia, mikä meitä, miksi me halutaan, mikä se diiva on, mistä se diiva muodostuu, niin se muodostuu jotenkin siitä, että meille toi ihminen on diiva. Mutta samalla se antaa jotain, että sehän antaa hirveästi. Samalla menee itse katsomaan esityksiä tai on osa, että joku semmoinen, niin kuin mikä menee niin kuin ylittää tai lävistää sen kohdan, missä sä niin kuin voit ajatella sen kuvana. Vaan se menee johonkin niin kuin vähän, se menee niin kuin johonkin toiseen paikkaan. Mikä on musta sellainen kokemus, mitä sä et oikeastaan voi saada muuten kuin esittävän taiteen parissa jollain lailla. Että se on se. Mä teen niin kuin kehon kautta jotenkin. Mitä ikinä muotoja se sitten saakaan. Mutta se ei ole niinku semmoisen niinku, et esittää, että nyt me esitetään tätä, vaan mistä se, niinku, mitä se keho tuottaa, mitä energiaa se tuottaa oikeastaan. Kaksi tavallaan eri maailmaa tuossa biisissä, että miten ne niinku sit, mistä se niinku nousee jotenkin ja miten ne liittyy toisiinsa. Se on se esittämisen maailma, sitten se on kehon maailma tavallaan. Ja sitten toi, että niillä on bändi varmaan kyllä siinä. Ne varmaan jokaisen CD:n. Mutta Aleksi on siis muusikko, oikea muusikko. Että Aleksi on sitten siinä. Siinä semmoinen tietty drive, joka meissä on ihmisissä. Mutta esiintyminen on yksi tapa, millä sä saat sen. Niin kuin, että musta tuntuu, että ihmiset, jotka haluaa esiintyä, niin ne on ihan eri. Se on niin kuin ihan oma juttu. Se. Kyllä joku semmoinen, että sun pitää päästä jostain sellaisesta niin kuin analyysin ja rationaalisuuden niin kuin asiasta. Sun pitää jotenkin vähän höllentää sitä aivolohkoa, jotta sieltä voi tulla niin kuin muita asioita tai niin kuin, niin. Et sitä ei voi niin kuin pidättää, vaan kyllä se täytyy tulla sellaisella niin kuin vaistolla. Mä toivon, että se on hauska esitys. Siis sillä tavalla, että se on niin kuin semmoinen, että se antaa jotenkin niin kuin, että se jotenkin, joo, ihmiset tulee hyvä fiilis. Yksinkertaisesti niin kuin semmoinen myös, että siinä on paljon semmoista.